tuyên kế về. Thank you.
Ehi, Satana! Ehi, Satana! Thank you.
Vitu mulkku. Vitu mulkku. Vitu mulkku. Vitu mulkku. Oi, satana! Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää mutromusikin? Oi, satana! Ei vittu, vittuja. Satana! Tuo möllykkä tää sinulle. Vittujen vittu! On se kyllä helvettiläinen, kun nää ihmisetkin, kun ne ei tajua mistään mitään, kun jotkutkin minulla keskellä yötä soittelua, niin kuin jonkin joutava, tai mikä kerkis kyllä pääs aikakin hoitoon. Kyllä pistää vihaa, kun minunkin lyhyet yöunet aina keskellä. Minä olenkin ruvennut ottamaan tuon
puhelimen irti seinästä, niin se olisi kyllä ihan niin paljon soittu kuin lystävä. Ei haittoo minun yöunia sen jälkeen. Mene säkin kotiis. Satana! No, ei jaksa kattoo sun naamaa. Painu helvetti. Vittujen kevää!
Ei saatana!